Vuosi 2018 oli Ilmariselle historiallinen. Yhdistyimme Eteran kanssa muodostaen Suomen suurimman työeläkeyhtiön. Ilmarinen vastaa lähes 1,2 miljoonan suomalaisen työeläketurvasta. Keräsimme maksutuloa 5,4 miljardia euroa ja maksoimme eläkkeitä 5,7 miljardia euroa 460 000 eläkeläiselle. Hoitokustannustulos oli 30 miljoonaa euroa. Sitä toki rasitti yhdistymiseen liittyvät esimerkiksi päällekkäisten järjestelmien alaskirjaukset ja fuusioon liittyvät kulut. No, kansainvälisesti talous kasvoi vahvasti edelleenkin vuonna 2018, mutta huolet kasvun taittumisesta, rahapolitiikan kiristyminen, Brexit, kauppasota aiheuttivat laajamittaisen osakekurssien laskun vuoden viimeisellä neljänneksellä. Ja se heijastui myöskin Ilmarisen sijoitustoiminnan tuottoihin, jotka jäivät 1,4% miinukselle viime vuodelta. Täytyy kuitenkin muistaa, että työeläkeyhtiön sijoitustoiminta on hyvin pitkäjänteistä ja vuodesta 1997 lähtien nimellinen sijoitustuottominen on ollut 5,6% ja reaalinen 4% vuosituotoksi laskettuna. Vuoden alussa otettiin käyttöön kansallinen tulorekisteri, joka muuttaa palkkojen ilmoituskäytäntöjä yrityksissä ja sitä kautta saamme palkkailmoitukset nopeammin myöskin työeläkeyhtiöihin. Tämä luo mahdollisuuden nopeuttaa esimerkiksi eläkekäsittelyaikoja meille tämän vuoden aikana ja siihen tulemme panostamaan paljon. Tietenkin palvelut työkyvyttömyysriskin hallintaan ja kuntoutukseen ovat keskiössä. Viime vuonna työkyvyttömyyshakemusten määrä kääntyi kasvuun ja siihen haluamme yhdessä asiakkaidemme kanssa rakentaa parempia palveluja, parempaa työelämää asiakkaillemme. Kustannustehokkuus on myöskin fokuksessamme. Fuusiosta saatavat synergiahyödyt ovat keskeinen elementti, joka koituu sitten asiakkaidemme hyväksi. Yhdessä asiakkaidemme kanssa ja henkilöstön kanssa haluamme rakentaa Ilmarisesta yhäkin asiakaslähtöisemmän, tehokkaamman ja vetovoimaisemman työeläkeyhtiön. Haluan lämpimästi kiittää asiakkaitamme, yhteistyökumppaneitamme ja henkilöstöä vuodesta 2018 ja rakentaa yhdessä yhä vetovoimaisempaa työeläkeyhtiötä Ilmarisesta. Kiitos.